Parissakymmenessä vuodessa katukuvamme on muuttunut. Saatamme nähdä kesäisellä esplanadilla yhtä pussihousuisen turbaanipäisen miehen kuin eksoottisen eteläamerikkalaisen kansanmusiikkiryhmän. Emme enää hämmästy, kun kuulemme ympärillämme puhuttavan lukuisia mieltä kiihottavia outoja kieliä. Eräs ryhmä ei ole pitänyt melua itsestään. Heitä ei ole nähty keltaisen lehdistön skandaaliotsikoissa eikä rikostilastojen kärkipaikoilla. He ovat kuitenkin tulleet pääkaupunkiimme jäädäkseen. Kyllä, he ovat Kanadan hirviä. Mä olen asunut Suomessa 2 vuotta. Mä menin naimisiin suomalaisen poran kanssa. Mä olen asunut täällä nyt 15 vuotta. Toisin kuin me, jurot suomalaiset hirvet ovat laumaeläimiä ja kokoontuvatkin mielellään yhteisiin illanviettoihin. Mä olen koulutukseltani psychologist ja mä olen vetänyt täällä Kaivokselassa tällaisia sosiodraama-istuntoja nyt 2 vuotta, jossa me selvitetään meidän Kanadan hirvi-yhteisön välisiä ristiriitoja. George, sä olet nyt tässä tilanteessa ihminen. Ja Gordon ja Jerry, te olette ihmisiä. Anteeksi, te olette hirviä. Niin kuin te olettekin hirviä. Olkaa hyvä. Olkaa hyvä, moi. Te olette tyhmiä, kun te olette hirviä. Menkää pois Suomesta, hirvet. Turpa kiinni, hirvi. Kiitos. Niin, aina ei ole elämä helppoa vieraassa kulttuurissa. Nuorten vasojen kohdalla syrjäytyminen on alati kasvava ongelma. Jopa rasismi on nostanut päätään ja ottanut pihteihinsä Kanadan hirvivähemmistölle. Kielitaito on useille meille Kanadan hirville ongelma. Niinpä sen takia olemme alkaneet julkaista lehteä omalla äidinkielellämme. Meillä on olemassa myös versio saksan hirville. Monien muiden Suomessa elävien etnisten ryhmien tavoin myös Kanadan hirvet ovat rikastuttaneet meidän ravintolakulttuuria. Nyt heinäkuussa hirvidisko on autio ja tyhjä. No nyt on hiljaista, kyllä, sure. Mutta tuossa elosyyskuussa, kun on tää hirveän lisääntymiskierto alkaa, niin silloin on action. Nämä nuoret hirvet, ne sonnit, ne pyörii täällä diskoissa, ne etsii naaroita itselleen. Ja se itään seuraa, se on sitten aina vähän trouble. Mun linja on se, että pikku sarven kalistelu, se on ihan okei. Se niinku, mä katson sormen läpi, mutta se on sitten kiimatappelu, rikiminen, ne on niistä heti ulos. Yeah. Suomessa on jo useita täällä syntyneitä Kanadan hirviä. Niinpä heillä on samat oikeudet kuin meillä suomalaisillakin. Varsin pian hirviä tullaankin näkemään yhteiskuntarakenteittemme jokaisilla portailla. Hyvin vähälle huomiolle on jäänyt eduskuntakysely, jossa tiedusteltiin puolueittemme kantaa niin sanottuihin hirviavioliittoihin. Me vaadimme samat perusoikeudet kuin muillakin kansalaisilla. Me Kanadan hirvit olemme työteliästä kansaa, emmekä voi hyväksyä sitä, että yhden Alaskan hirvisonnin siveysrikoksen takia meidät eristetään yhteiskunnasta. Todellakin. 5. kesäkuuta 1996 pidätettiin Pallastunturin paliskunnasta Alaskan jättiläishirvisonni, jonka väitettiin tehneen seksuaalista väkivaltaa paikalliselle poroneidolle. Tuosta tapauksesta alkoivat niin sanotut hirvimielenosoitukset. Suomi ihmisille. Hirvet pois Suomesta.
Siitä on nyt noin 2 viikkoa. Kello oli jotakin 1:30 yöllä, kun he tulivat isoja karskeja miehiä pakettiautoillaan ja pikapeillaan. He tulivat, olivat pukeutuneet ikään kuin metsästäjä-ihmisten varusteisiin, tulivat tuolta. Heillä oli päässään huput ja he polttivat erään pikapikatolla hirven sarveja. He ajoivat muutaman kerran tässä taloni ympäri ja huutelivat ruokattomuksia. Menee metsään, pitkä sarvi, varo vaan kun tulee syys. He tulivat tästä, puhkoivat autosta renkaat, rikkoivat nuo 2 ikkunaa tuolla takana. Vassani olivat aivan vauhkoina. Sitten he lähtivät pois. Suomi-Kanadan hirviseuran järjestämät yhteiset illanvietot hirvien ja ihmisten välillä ovat lisänneet suvaitsevaisuutta. Vaikka kansallisarvo. No.